Mä en sitten vuosi sit koko bändistä varmaan mitään. Toi mun vanha kämppis Turusta. Itse asiassa toi tuli meidän bändi, on aika jännää. Meidän kitaristin piti lähteä. Sitten se ei lähtenytkään, sit toi kuitenkin tuli, mutta sit mä ajattelin, että ei nyt ruveta tai siis kun se ei lähtenytkään se kitaristi, niin en mä sit ketään potkii pois, niin sit mun piti vaan laulaa, mutta tietysti kun laulaa mennä sinne saakka, pitäis olla joku fucking niinku Michael Jackson, pitäis olla jotain muu vai niinku. Ja meikällä ei oo mitään muu vai. Niin mä ajattelin, helpompaa saatana soittaa kitaraa, tuijotella, että onko kengän nauhat edelleen kiinni. Kai ne kertoo aika pitkälle vaan. Kyllä sä vastaat elämästä. Niin kuin. Kertoo sellaista, mitä meikän elämään liittyy. Harrastukset, television katselu. Silleen typerää, mutta sellainen onnistujan arki, niin mun mielestä se ei ole niin kuin semmoista dokumentoimisen arvoista. Mä oon katsellut sitä, kun meidän mutsi ja faija katsoo telkkariin ja käy kaupassa ja tekee ruokaa ja käy keräilee marjoja. Mitä vikaa marjan poimijoissa? Joo. Me mennään naimisiin Teemun kanssa, muutetaan maalle. Me nähtiin, en mä tiedä, varmaan ollaan paras bändinä festoilla, kun Motorhead perutti. Kyllä se oli kauhea takaisin, kun Motorhead perutti, niin ei tänne kyllä jäänyt juuri mitään mieleen. Suurempia kuvitoimia. No ei. Harmittaa kyllä, kun eilen ei ollut katsoa Töminää teltä. Siellä olisi ollut kaikenlaista maailmanloppu ja Anal Thunder ja kaiken näköistä mielenkiintoista. Te tiedätte, Davor Zuckeri, mikä se on, Jeremy Runikki, ei mitään muuta. Sama sanoo mun asia. No sitä mä toivon. Mä oon se jäkä, ketä teki ne poliisimurhat. Uusinta. Tätä on harjoitettu, ei enää uusinta.